Se on moro ja tervetuloa takaisin tälle kanavalle, josta löytyy hyvät ja ajankohtaiset tiedot liittyen myyntiin ja asiakastyöhön, mihinkäs muuhunkaan. Mä oon siis Mikko Tuomi, myyntisuurvisiiri, ja jos tämmöiset myynnin ja asiakastyön salat kiinnostaa, niin ehdottomasti tilaa kanava tai peukuta ees, niin minä kiitän. Hyvä, käydään asiaan. Eli jos miettii nyt niinku myyntiuraa ja myyntiuran alkua, että jos haluat niinku myyntiin, niin kaikista helpoin tapa tietenkin päästä myyntiin on siis puhelinmyynti. Myyt vaikka vakuutuksia, myyt lehtiä, sukkia, mitä nyt niinku tänä päivänä pystyykään niinku myymään, tai vaikka jotain buukkaat tapaamisia vaikka sijoitusneuvoille tai vakuutusedustajille niin päin pois. Mutta se, mitä mä halusin vaan sanoa, on siis se, että se on loistava aloittaa siis tommosesta myyntipositiosta. Siis sillä tavalla, että sä saat oikeasti sitä niinku kenttäkokemusta, että minkälaista on niinku soittaa asiakkaalle, minkälaista jutella heidän kanssa ja miten niinku myyntiprosessit menee. Ja sitten niinku kans oppii sit välillä kans sit sen turhautumisen, koska siinä on kans hyvä niinku ottaa sillä lailla niinku sitten tuntumaan. Mutta se mun viesti tässä videossa on enemmänkin sitten se, että älä jää kuitenkaan nyt liian pitkäksi aikaa siis niinku puhelinmyyntiin. Vaikka niin kivaa, kun se niinku oikeasti siis sillä lailla niinku sit onkin, niin kyllä mun mielestä niinku näissä asioissa pitää sit kans niinku sillä lailla sit kans niinku kehittyä. Eli se mitä mä niinku sanon vaan siis se, että sä voit sitten hakea sitten johonkin vaikka niinku isompiin organisaatioihin, vaikka johonkin niinku enemmän niinku yritysmyynnin positioon tai vaikka vastaat myyntitiimin vetämisestä, Tai sitten ihan vaikka siis niinku mikä estää tietenkään niinku aloittamasta sua niinku ite niinku vaikka yksityisyrittäjänä tai jotain semmoista. Ja itse asiassa niinku kovasti sitä vauhtia niinku on huomannut itse asiassa tässä niinku nyt, kun on ollut aika monessa paikassa niinku myynnillisissä tehtävissä töissä, niin aika moni mun kollega on perustanut sitten niinku ihan niinku oman yrityksen. Tai sitten on vaikka niinku asiamiehenä vaikka jossain vakuutusyhtiössä tai sijoitusyhtiössä tai jossain pankissa tai jotain muuta vastaavaa. Että siihen niin kuin, tommonen, niin kuin, se myyntimindsetti meneekin sillä tavalla, että sen sijaan, jos sä toimisit vaikka niin kuin hallinnossa, niin siellähän on vaan se, niin kuin se peruspalkka ja ei se siitä niin kuin miksikään niin kuin hirveästi muutu, ellei tuu sitten joku jotain osinkoja tai jotain tämmöistä niin kuin näin sun omista sijoituksista tai muuta vastaavaa. But anyway, se viesti, mitä mä haluan tässä sanoa, on edelleenkin sit se, mitä mä sanoin hetki sitten, koska toistaminen on tämä tämän päivän voima, että aloita siis niinku sun myyntiura siis niinku ihan voit aloittaa siis ihan niinku tommosesta niinku jostain perushommasta, mutta muista sit kans, että älä jää nyt liikaa sitten sinne niinku oman mukavuusalueen sisäpuolelle, vaan niinku hae kans niinku tämmösiä niinku vaativimpiakin myyntipositioita, koska sulla on kuitenkin sillä tavalla, että sä voit sanoa sillä tavalla, että pidät vaikka kirjaa, että kuinka monta soittoa teet päivä ja sitten kuinka monen asiakkaan kanssa niinku keskustelit ja kuinka montaa vaikka kauppaa olet tehnyt ja paljonko olet tuonut vaikka firmalle rahaa, niin kirjoitat noin kaikki niinku ylös sillä tavalla, että ei vaikka niinku arvio sitten sit siitä, niin sit kun sä meet hakemaan tuommoista niinku jotain vaativampaa myyntityötä, niin sit sulla on sillä tavalla, että nämä on niinku faktoja, mun esimies voi vahvistaa ne ja voinko tulla teille nyt töihin tai jotain tämmöistä niinku näin, että Älä jää nyt liikaa sitten niin kuin sillä tavalla niin kuin, puhelinmyyntiin vaikka niin kuin 10 tai 20 niin kuin vuodeksi. Et jotain kehitystä siitä pitää niin kuin, sitten niin kuin olla. Niin tämä on tämä mun viesti, että jos tuntuu, että mä oon nyt niin kuin ihan hakoteilla tässä asiassa, niin vaan kirjoita vaikka tuohon alas omia mietteitäsi niin kuin tästä, että niinku mitä sä niinku ite niinku haluat siis sillä tavalla, että jos sä oot niinku nyt niinku puhelinmyynnissä tai myynnissä, että mikä voisi olla niinku sit se seuraava vaihe niinku sit sun urallas, että onko se yksityisyrittäjyys, onko se sitten vaativammat myynnin tehtävät. Ja jos susta tuntuu, että sä haluat olla koko puhelinmyynnissä koko loppuikäis, niin hienoa, totta kai onnea valitsemisen tiellä, että kerro mulle sit vaikka sit siitäkin, että mikä siinä erityisesti sitten kiinnostaa. Mutta tässä tämä mun video on. Kiitokset katsomisesta ja kato vielä vaikka outro, jos siltä tuntuu. Ei ole pakko. Moi! Mitä Mikko Tuomi, a.k.a. myyntisuurvisiiri, voisi auttaa sinua myynnissä ja asiakastyössä? 4 eri tavalla. Tapa 1 on se, että tilaat tämä kanava
tapa 2 on se, että laita myös ilmoitukset päälle niin, että missaa näitä videoita. Kolmantena, kun sä katot näitä videoita, niin tee myös samalla muistiinpanoja, niin sä opit paremmin ja sun tehokkuutesi kasvaa. Neljäntenä, jos sä oot ajautunut nyt jotenkin umpikujaan sun myynnissä, sinulla on joku tulipalokiire, joka liittyy myyntiin tai asiakastyöhön, sä et ole tarpeeksi verbaali tai jotain muuta vastaavaa. Ota muuhun yhteyttä sähköpostilla, laitan sen tuohon alas, niin järjestetään vaikka Skype tai WhatsApp-videopuhelu, niin laitetaan asiaa eteenpäin.